Niin, tuolta löytyy, kyllä. No nyt mietipäs. Hei, minä annan sulle kynän. Peruuta pikkusen taaksepäin. Ihan vähän sen. Luetaan yhdessä nuo sanat, tiedätkö? Työntää, laskea, katsoa, auttaa, hauskaa. Tämä on pehmoinen peti. Hienosti tää luitte. Loistavaa. Vetää tikapuut nostaa. Ja vielä oli täällä sanoja kaukoputki. Ovetteko kenki? Ei oo vielä, tullaan sinne. Laskea. Tähän oli kokonainen asia. Luetaan kokonaan tää. Laskea liukumäkeä. No sit se oli se Poni Adolfin kruunu ja kengät. Hyvä, hienoa. Me eilen harjoiteltiin Minnekä se on joutunut? Ai mikä? No Ai tuossako? Vai missä? Ai siinä. Minä olisin täytynyt niitä kohteen. Nyt lähdepäs. Tehdääs näin ja annan Kalle. Lähdepäs etsimään sieltä. Täältä. Ja ympyrössä. Mistä löydät? Nyt katso. Onko näin vai näin? Ja sitten tällä. Tästä yli. Just. Ihan Hienosti. oo. No niin, sitä tuli vähän se ahasta väliosia. Nyt siinä lukee toisella lailla. Niin, jos olisi ooks muuttunut. Mikä sitä muuten tulisi, jos oli liukumäkeä, jos siitä tulisikin oo sinne? Liuko. Liukumäkeä. Uutta. Se on kyllä uutta, eikö oo? Kato edes tarkkaan. Siinä on 2 uutta. Oo. Eikö uutta? Mitä hei? Mikä se on se liukuutta? Jos ne muuttus ooks. Mitäs jos olisi tikapuut ja ne uut muuttus ooksi? Jos se tikapoot. Siitä. Voihan mahoton. Mitähän ne olisi ne tikapoot? Roopi. Löytyykö vielä? Löytyykö vielä pitkä uu? Mennään kiipeämään tikapoota pitkin. Tästä tulikin leikki. No
oikein jos kruunu ja siitä se pitkä U muutetaankin O:ksi. Kroonu. Niin just. Kroonu. Kun Toni Aadon pistää uuden hienon kroonunsa päähän. Kylläpä näyttää hienolta. Vieläkö sieltä löytyy tällaisia? No Liina. Anna minä tuosta vaikka tuohon. Enkä mä. Eikä mä oo. Nyt tosta tuli yksi. Eikä en oo saanut. Ota kohta katsotaan. Vieläkö sieltä löytyy? Joo, hyvä. Katsotaanpas löytyykö siellä vielä. Katohan tarkkaan. Löytyykö enää? Löytyy. Ai, Löytyykö vielä sieltä tämmöistä? Semmonen, missä ensin on A ja sen vieressä on U. Au. Alkaa A. Sen perään tulee U. Auttaa. No, sehän olisi hyvä idea. Missä sanassa se on? Tuossa. Alkaa sillä A:lla. A. Tuossa. Hienosti autettu. Sieltä auttaa sanastahan se löytyy. Hei, mun pitää vielä auttaa sanoa. Jana, Oh, katsotaanpas. Löytyykö vielä? Kattokaapas kaikki yhtä aikaa. Löytyy ainakin A. 2 A. Löytyykö enää tätä? Ei taida löytyä. Hei, kuka se kysyy, että mitä tulee kruunusta, kun kaikki uut on vaihdettu O:ksi? Niin mikä sana se on? Mitä se on? Jos nämä olisivatkin O, jos ne uutkin muuttuu O:ksi, kaikki uut O:ksi. Kroono, niin. Uutta ei löytynyt enempää, mutta mehän ollaan opeteltu. Katsotaan, jos etsitään vielä muita. Ei niitä muita.
Roope ääneen. Mistä tää on A? A. Siinä on A. Sieltä on täällä. Hyvä. Hienosti. Hyvä. No niin. Kuka ei ole vielä käynyt? Vilja ja Katriina. Vilja. Etsi. It. Kaikki Ja Katriina. Etsi. Etsi vaan it. Joo. Kiitos. Mikä siinä on? Hieno. Hei, yksi juttu. Onko nähty tuon bing bing tuppeja? Sininen, onko siellä sininen? Katsotaan myöhemmin. Okei. No? Hirviö tutustettiin sitten tietysti niin salaisen maan asukkaille. Mutta kuten muistatte, niin Simeon kukkuluun säikähti ihan vallan kamalasti. Ja miten sille kävi sille Simeonille? No se pyörtyä kopsahti ja kun se sitten siitä virkosi välillä, niin sille tuli ja se pyörtyi uudestaan. Ja salaisen maan asukkaat päätti vähän hassutella ja ne esitteli itsensä hirviölle näin. Kukahan esitteli itsensä nyt? Almalle. Entäs Sei? Kukas esitti jos sanoo näin? Pesonen. No ihan totta. Entäs Musta? Musta kissa. Dedevius. Kyllä. Tai Ja Hirviö vastasi, niin Dedeksi häntä kutsuttiin myös kanssa. Ja Hirviö, mitenköhän se Hirviö vastasi sitten, kun se esitteli itsensä? Kokeilla yhdessä. Kyllä. Siitä ei saa puhua ääneen. Montako? Taputetaan Hirviö. Siinä on 3. Mitä kuulit ensimmäisessä taputuksessa? Mitäs Hi. toisessa? Hi. Ja viimeisessä? Lö. Hirvilö. Olisi muuten, jos olisi lö. Mikä tuo nyt oli tuolla töykkä? Niin, se oli se höttimöntiäinen, joka eksyi tuonne joukkoon. Tämä näin. Mikä sen nimi oli? Höttimönkiäinen. Miksi se kutsuttiin sitä? Mitähän tässä mahtaa? Mitä siinä on ensin? H-I-R. Kyllä. Mitähän tulisi seuraavaksi? V ja I. Vi, V ja I. Ja mitähän aivan viimeiseksi? R. Hirvi, rö.
vielä eteenpäin. Anteille silloin kun me pyöritään ja ylöspäin. Ja sitten sivulle ja vielä eteenpäin. Lanteille silloin kun me pyöritään ja napsutaan. Ja sitten napsutaan. Tönistä jalkoja. Saat vielä paarin kanssa tanssia ja taputaan. Ja sitten napsutaan. Tönistä jalkoja. Saat vielä paarin kanssa tanssia. Ja pari kanssa tanssaan! Hyvä. Mutta tiedättekö mitä? Kun sanottiin, että hämähäkki on suuri, mutta arka. Ja hämähäkki sanoi, tuo hirviö sanoi sitten näille salaiselmaan ystäville, että arvatkaa mitä minä pelkään kaikkein eniten. No sehän on se hämähäkki. Otapas paljon itsellesi. Niin. Ollaan tuossa. Onko tässä? No niin. Hyvä. Okei. Hämä. Tehdään reisin. Hämä. Kädet vastakkain. Ki. Hämä. Ei, anteeksi. Hämä. Häk. Hämä. Nyrkit. Ki. Chokolateista tuttu. Hämä. Häk. Hämä. Nyrkit. Ki. Hyvä. Onnistuuko? Laittaa sua kädet vastakkain. Häk. Ja sitten laita nyrkkiin. Ki. Mutta eihän satuteta. Ei. Lähdetään liikenteeseen. Sanotaan, että